Hei, mä oon Susanna Rantanen Hebosta ja mä kerron sulle, miten voit hyödyntää videoformaattia rekrytoinnissa. Verkossa toimii hyvin ihan aito ja vähän rososen tyylinenkin video, mutta kannattaa kuitenkin kiinnittää huomiota siihen, että kuinka sen videon kuvaa, ja saat hyvät vinkit siihen katsomalla meidän toisen videon aiheesta. Video on kiva ja toimiva työkalu rekrytointien tukena. Videoformaattia voi käyttää esimerkiksi seuraavin tavoin. Ensimmäinen tapa on hyödyntää videoformaattia joko hakuilmoituksena tai sitten tällaisena hakuilmoituksen tiiserinä. Toinen hyvä tapa käyttää videota on hyödyntää sitä haastattelun työkaluna. Ja kolmas mainio tapa on hyödyntää sitä työnantajan mielikuvan rakentamisessa. Video on informatiivinen ja elävä tapa esitellä avoin työmahdollisuus. Videolla voi näyttää myös, missä työtä tullaan tekemään ja keiden kanssa. Silloin katsojan on helpompi samaistua siihen, että näkeekö itsensä mahdollisesti juuri teillä töissä. Meillä on Hebosta tapana käyttää videota työkaluna haastatteluprosessissa. Tätä varten me nauhoitetaan yleensä 2-3 esivalintakysymystä, jotka me sitten lähetetään näille ehdokkaille. Tämän videohaastattelun plussia on se, että me pystytään kutsumaan tälle kierrokselle yleensä enemmän ehdokkaita kuin mitä olisi järkevää kutsua sitten siihen kasvotusten tapahtuvaan kierrokseen. Me valitaan sellaiset kysymykset, jotka oikeasti auttaa meitä myös sitten tekemään niitä valintoja. Kyllä, ei. Ja sen lisäksi video on ihan älyttömän hyvä tapa kertoa meille, että minkälainen ihminen siellä toisessa päässä on. Se antaa hirveän hyvän vaikutelman siitä, että minkälaisesta tyypistä on kyse. Video tarjoaa monipuolisia vaihtoehtoja yrityksen arjen ikuistamiseen. Tämmöisiä esimerkkejä hyvistä ikuistettavista tilanteista on esimerkiksi yrityksen sisäiset koulutukset, perehdytykset, valmennukset, yrityksen työntekijöiden puheenvuorot jossain seminaareissa, tapahtumissa tai yrityksen työntekijöiden yhteiset vapaa-ajan harrastukset ja toimet. Sen lisäksi, jos yrityksen työtilat on tosi makeat ja edustavat, niin ihan sellainen kurkistus sinne kulissien taakse työtiloihin ja toimistoon voi olla tosi kiinnostava potentiaalisille työnhakijoille. Ja sitten jos haluaa olla ihan trendien huipulla, niin te voitte olla vaikka ensimmäisiä videobloggaavia työnantajayrityksiä Suomessa.